Böö. Nyt ollaan tultu tänne Nummelan lentokentälle ja meillä on täällä tällainen vähän erikoisempi lentokone, niin haluaisitko kertoa, että mikä kone tämä oikein on? Joo, tämä on Suomen ensimmäinen sähkömoottorilentokone ja tämä alkaa olla jo itse asiassa aika vanha yksilö, että me hankintaa niin kuin miettimään jo vuonna 2017 ja ensimmäinen lento oli vuonna 2018, eli tämä on jo alkaa olla aika iäkäs yksilö, mutta ideahan siinä oli se, että me haluttiin niin kuin kokeilla, että mitä se sähkölentäminen käytännössä on, kun sähköautojakin rupesi olemaan siinä vaiheessa aika paljon markkinoilla, niin perustettiin sitten tämmöinen sähkölentokoneyhdistys. Okei. Minä olin sitä perustamassa ja siinä oli semmoinen kourallinen muita henkilöitä myöskin perustamassa tätä yhdistystä. Ja sitten ensimmäinen ongelma oli, että mistä kerätään rahat. Meillä oli tiedossa yksi rahoittaja, mutta se veti sitten maton alta ja sitten ne rahat, niin kuin rahoituslähde katosi, mutta sitten me kuitenkin oltiin niin itsepäisiä, että pistettiin sitten hattu kiertämään ja saatiin jäseniltä semmoinen 50 tonnia kerättyä. Ja no mitä tästä maksaa? 150 maksoi silloin, nyt maksaa vähän enemmän. Ja sitten mentiin pankkiin ja saatiin loput sieltä pankista. Ja tässä on ollut Finavia on ollut meillä muun muassa iso tukija, mutta on ollut muitakin tukijoita sitten, että kuten esimerkiksi Fortum oli yhdessä vaiheessa ja sitten on tosiaan muitakin firmoja ollut mukana. Että tuntuuko vakuutusasioiden hoitaminen vaikealta ja kivulialta työmaalta? Laita tarjouspyyntö osoitteessa www.pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Parhaamme tehdään ja ollaan varmoja, että pystytään yllättämään positiivisesti. Parempaa sähköä. Kyllä, se jossa on Nesteen laatu. No nyt sähköautot on lisääntynyt siitä 2018 vuodesta, niin miten sähkölentokoneet, onko niitä tullut lisää? Kyllä niitä on. Onko Suomessakin? Eli suurin sähkölentokoneen valmistaja edelleen tämä Pipistrel, slovenialainen firma. Ja tämä kyseinen yksilö on kuitenkin semmoinen, minkä ne kehityksenä lopetti varsin alkuun. Eli tämä on ikuinen koelentokone. Eli tästä ei tule ikinä tyyppi hyväksytty. Eli ne sitten modifioi tätä akkurakennetta semmoiseksi, että se oli huomattavasti turvallisempi ja sai siitä sitten tyyppi hyväksytty. Ja niitä on markkinoilla aika paljon tällä hetkellä. Siis satoja vai tuhansia? Satoja väittäisin, että ympäri maailmaa. Ja sitten on muitakin sähkölentokonevalmistajia, mutta tämä on se markkinajohtaja. Paljon sähkölentokoneita alkaa olla erityyppisiä. On näitä vertical take-offeja, eli pystyy suoraan nousemaan ylöspäin. Et lentokoneita, että lähinnä Amerikassa on se voimakkaan kehitys tällä hetkellä. Eli siellä on esimerkiksi Joby-niminen yhtiö, niin hyvin pitkällä siinä ja ilmeisesti saa hyväksyntää koneelle niin ihan ensi vuonna varmaankin. Ja sitten purjelentokoneissahan on ollut pitkään jo sähköavusteisia niin tämmöisiä lentolähtömoottoreita. Suomessa ensimmäinen tämmöinen sähkömoottoriavusteinen purtsikka on ollut tuolla Räyskälässä, Arkus-niminen yksilö ja sillä on nyt lennetty kohtuullisen pitkään jo. No mitkä tämän tekniset tiedot on sitten? Minkälaiset akut ja moottorit? Akkukapasiteetti on 21 kilowattituntia ja akkukemia on NMC eli nikkeli, mangani, koboltti. Tehoa on moottorissa 60 kilowattia eli 80 hevosvoimaa. Eli saman verran kuin tässä on sisaryksilö on tämmöinen polttomoottori varustettu ja siinä on myöskin 80 hevosvoimaa se bensamoottori. No miten se niinku luonteeltaan, auttaako tässä lentämisessä se nopea moottorin kiihtyvyys? Varsin samanlaisia. Mä oon lentänyt sekä sillä sisaryksiköllä, missä on bensamoottori, että tällä sähköisellä, niin ne on suurin piirtein samanlaiset nämä lento-ominaisuudet. Ehkä tää on tämmöinen vähän raskaampi akkujen takia, että tietenkin äänimaailma on erilainen ja sitten se, että tää on helpompi käyttää, eli tää on niin kuin heti käyttövalmis tää sähkömoottori. Miten sitten toi huoltopuoli, niin onko tässä vähemmän huoltokohteita kuin polttomoottori? Joo, jos kaikki toimii hyvin sähkömoottorilentokoneessa, niin tämä on hyvin huoltovapaa. Eli ehkä se, mitä me ollaan havaittu tärkeimmäksi, niin on, mitä pitää vähän katsoa tarkemmin, on akkujen balanssointi. Eli että kennot pysyy suhkot samassa varaustasossa ja jännitteet on samanlaisia. Mutta jos
vertaa niin kun polttomoottorikoneisiin, niin siinä on tyypillisesti 50 tunnin huoltoväli. Eli se on ihan sama juttu, jos on vaikka aggregaatti, niin jos on tämmöinen e-aggregaatti, joka toimii akuilla, niin se on hyvin huoltovapaa verrattuna sellaiseen, joka toimii jollain dieselillä. No paljon tässä on se huoltoväli? Vuosihuolto pitää tehdä, siinä se oikeastaan on. Ja kuluvia osia on tässä tämä moottorin laakeri, joka kestää sitten tuhansia tunteja. Okei, niin se on ainut liikkuva osa sitten. Se on ainut liikkuva osa, tai siis semmoinen kuluva osa tuossa laakeri, moottorilaakeri. No minkälainen range tässä sitten on? Tässä kun on 21 kilowattituntia ja matkalennolla ottaa noin 20 kilowattia, niin ihan maksimi, kun ajetaan akut 100% nollaan, niin tunti. Eli käytännössä tällä pystyy siis tämmöisiä puolen tunnin lentoja tekemään, eli nyt kesällä tehtiin useampikin tämmöinen puolen tunnin lento, ja käytännössä tarkoittaa semmoista vajaan 80 kilometrin matkaa, että sen pystyy ihan niin kuin sääntöjen mukaan turvallisesti tekemään. Joo. Eli pääseekö tällä nyt seuraavalle lentoasemalle tai kentälle? Joo, me ollaan esimerkiksi lennetty tänä kesänä niin Mikkeliin, eli ensin tuossa lähellä on Hyvinkää, lennettiin sinne ja siitä sitten Lahteen ja sieltä sitten Selänpäähän ja Selänpäästä Mikkeliin. Eli tästä Mikkeliin tulee semmoinen 200 kilometriä, niin 4 välipysähdyksellä piti mennä. Joo. Mitäs kauan sitä sit pitää latailla tässä? No se riippuu itse asiassa siitä lataustehosta, eli paljonko tuolta seinästä lähtee töpselistä virtaa. Okei. Tällä hetkellä siinä on 1,5 ampeerin teho, maksimissaan 32. Ja tästä näkee nyt sen tämänhetkisen lataustehon. Nyt kun tämä akku alkaa pikkuhiljaa täyttymään tai latautumaan, niin silloin se latausteho myöskin siinä alkaa sitten hidastumaan. Ja tällä hetkellä latausaikaa täyteen saakka on 36 minuuttia. Joo, eli 22 kilowattia on toi maksimiteho sitten varmaan tuolla 32 ampeerilla. Kyllä, eikä taas sinänsä erittäin yksinkertainen käyttää, ei muuta kuin virrat päällä ja töpseliseinää ja sitten lataamaan. Se kyllä niin kuin raksuttelee ja balansoi sitten noita akkuja ja prosessin loppuvaiheessa, että useimmiten halutaan antaa sen niin kuin rauhassa suorittaa se. Ja miten kauan se kestää nyt sitten ja kuinka tyhjäksi se yleensä sitten ajetaan? No sitä ei kyllä ikinä ajeta niin kuin 20% alemmaksi. Okei. Tästä todellakin halutaan niin kuin säästää tätä akustoa, käyttää sitä hellävaraisesti noin niin kuin latauksen aikana ja niin kuin huippulatauksen ja sitten taas niin kuin, kuinka tyhjäksi ajetaan nimenomaan sen takia, koska sitten taas se käyttö on suhteellisen niin kuin rajua, kun se lyhyessä ajassa se ajetaan sitten alas se lataus. Ja vedetäänkö se sitten aina täyteen kuitenkin? Käytännössä joo. Se ei ole siis säilytysteho, se on sitten pienempi, mutta ennen kuin lähdetään lennolla niin käytännössä. No löytyykö yleensä näistä hangaareista riittävän isot töpselit? On itse asiassa löytynyt, kyllä. Joo, että siinä vaiheessa, kun tästä ulkoisesta laturista päästään eroon, tarvitaan oikeastaan enää vaan se kaapeli tuolta lentokonehangaarista, niin sitten voisi jo tavallaan tankata, kun ladata eri maakuntalentokentillä ja jatkaa matkaa. Mutta siis tämä ei ole mitenkään spesifi tälle koneelle, että sä voit mistä tahansa Type 2 ladata? Tämä laturi on nimenomaan tälle koneelle ja se on tämän Pipistrelin valmistama. Joo. Ja me ollaan niinku riippuvaisia siitä heidän laturitekniikastaan. Okei. Ja se sillä tavalla sitoo vielä tässä, että mähän on siis kuitenkin ensimmäinen sarjavalmisteinen sähkölentokone, johon he ovat sitten samalla tuottaneet itsenne laturi. Joo, eli nyt jos lennettäisiin tällä vaikka Voikoskelle, niin tämä pitäisi sitten roudata sinne myös. Joo, tai vähintään pitäisi sitten ottaa se kevyempi laturi, joka on eli siinä on toinenkin. Joo. Itse koneen mukana tuli tämmöinen niinku peruslaturi, ja se on kyllä sitten, mä en edes muista kuinka hidas se on, mutta se on joo. Se voi ottaa siihen pelkäjäpenkille sitten. Joo. No niin. Joo. Sitä ihan tavalliset töpseliä. Joo. Näyttää kyllä tosi pienelle toi ohi. No siis tästähän on polttomoottoriversio olemassa. Siitähän tää on tavallaan, kun tästä on se polttomoottoriversio, niin sitten kun heillä on ollut valmis runko, niin he ovat sitten niin kuin muokanneet jo valmiiksi olemassa olevaan lentokoneeseen sit sähköistyksen. Eli täältä löytyy takaa yksi akkupaketti, edestä löytyy toinen akkupaketti, samanlainen yhteiskapasiteetiltaan 21 kilowattituntia. Okay. Ja sehän on siis hivenen vähän, mutta se johtuu siitä, että kun tämä on ultraluokiteltu lentokone, niin tässä on painorajat. Tämä kestäisi tämä runko niin kuin suurempia painoja, jolloin voitaisiin käyttää isompia akustoja. Mutta jotta koneeseen jää
vielä jonkinlaista kuormattavuutta niin kahdelle hengelle, tämä on kaksipaikkainen lentokone, niin silloin se tarkoittaa sitä, että sen akuston koosta on pitänyt vähän niistää. Sen kokonaispaino niin kuin paketoituna on 116 kiloa. Joo. Eli 58 kiloa per paketti. Ja niin kuin sanoin, niin ainahan se olisi mukavampaa, jos se olisi vaikka 50% isompi akusto, mutta silloin se kuormattavuus jäisi niin olemattomaksi, että tämä ei enää käytännössä olisi kaksipaikkainen lentokone. Joo. Kone kyllä kestäisi. Joo. Kestäisi. Tästä puhutaan jostain pelastusvarjosta, niin onko tässä joku semmonenkin? Joo, kyllä. Eli kuuluuko se niinku tähän luokkaan, että pitää olla vai? Käytännössä tänä päivänä lähes kaikissa uusissa lentokoneissa, varsinkin Ultrissa, on pelastusvarjo, Joo. joka sitten tekee turvallisemmaksi sen, että jos syntyy joku tällainen pakkolaskutilanne, niin ei olla sen armoilla, että pitää vaikka rysäyttää sitten jonnekin metsään, vaan voidaan niin kuin kohtuullisen paljon pehmeämmin sitten tulla sillä varjolla alas. Okay. Tämä varjo on tällä hetkellä huollossa, ja Joo. tämä ei ole varustettu sillä varjolla, mutta sinänsä tämän luokan lentokoneet hyvin usein, jopa isommat lentokoneet on varustettu pelastusvarjoilla. Joo. Eli sitten se putoo suoraan alas, mutta varjon. Tuulen mukana. Joo. Hyvin, aivan. Kuitenkin paljon turvallisempi. Niitä videoita kun katselee, kun yllättäen aika usein Yhdysvalloissa, niin kone joutuu turvautumaan tähän laskuvarjoon. Niin Joo. Siellähän yksityisilmailu on ihan eri tasolla kuin Joo. Suomessa tai Euroopassa. Siellä näkyy nyt sitten akkua, ja tää oli niinku 2 osaan jaettu. Kyllä, eli täällä takana on yksi ja edessä on yksi samanlainen, eli yhteiskapasiteetti on 21 kilowattituntia, eli täällä on melkein 2000 semmoista kennoa niin yhteensä, että tämmönen niin kuin 96 S10P-konfiguraatio, eli 10 kennoa rinnan ja 96 sarjassa yhdessä tällaisessa. Joo. Eli sitten tulee yhteensä 400 volttia sitten, kun on täyslatikin päällä. Ja se ladataan sitä aina 100, mutta ei alle 20. Joo. Sinänsä niin mun mielestä sitä ei pitäisi ladata 100, mutta sitä nyt ladataan. Ja tää näyttää, että on SOHin myös, State of Health. Joo. En tiedä minkälainen algoritmi siinä on. Onko toi 91 vai 97? 97 se sanoo, mutta toi kyllä valehtelee. Onko se enemmän vai vähemmän? Kyllä se vähemmän taitaa olla tällä hetkellä. Okei. Mutta silloin viime vuonna mä teet kyselin, mutta silloin oli akut kennotuksessa. Niin... Kyllä. Siinä kävi nyt sillä tavoin, että näiden akkujen minimi- ja maksimijännite tuli liian suureksi. Joo. Ja sitten siellä tehtaalla ilmoitettiin, että nyt pitää vaan viedä ne kennut sinne uudelleen kennotettavaksi. Menikö se takuuseen vai pitikö maksaa? No ei valitettavasti, että tuli maksaa kyllä aika paljon, että meillä on yhdistys kyllä sen remontin jälkeen talousvaikeuksissa nyt. Eli täällä on ihan samanlainen, ihan identtisiä nämä akut. Että eli oliko tämä joku 20 tai siis 10 kilowattituntia? 10,5. Joo. Noin niin kuin nominaali energiamäärä kilowattituntia. Joo. No moottori menee ilmeisesti aika pieneen tilaa tuohon. Se on todella pieni murikka se moottori. Noin 20 kiloa painaa. Akut painaa 57 kiloa kumpainenkin, eli siinä on 114 kiloa näiden akkujen paino. Mitäs tää koko kone painaa? Tällä hetkellä oliko se 377. No se on aika vähän. Ja onko tää hiilikuituu sitten vai mitä tää on? Joo, enemmäkseen hiilikuituu, tai suurimmaksi osaksi hiilikuitua. Joo. Eli sä avaat nyt konepeltiä. Joo, katsotaan mitä konepelialta löytyy. Että akut vie sen suurimman osan siitä tilavuudesta ja sitten se sähkömoottori ja moottoriohjain on ihan pieniä osia verrattuna niihin akkuihin. Että niin, mutta tasapainon kannalta niin ne akut pitää jakaa tolleen 2 osaan. Joo, kyllä. Että tässä itse asiassa on toi tasapaino todella hyvin, että vaikka menisi vähän kilot yli, niin molemmat istuu tuossa noin, niin se pysyy hyvin momenteissa tämä lentokone. Joo. Niin ja vaikka akut tyhjenee, niin painopiste pysyy samana. Joo, kyllä. Hyvä. Missä polttomoottorilentokoneissa tankki sijaitsee? Niin, siellä on eri vaihtoehtoja. Että tyypillisesti on niin kuin tässä edessä on tämä Piperi, niin siinä on siivissä tankit. Joo. Ja sitten Cessnoissa on myöskin yläsiivissä tankit. Että sitten on noita ultrakevyitä, niin siellä voi olla vaikka selän takana tai jossakin. Mutta noin niin kuin näissä tyyppihyväksytyissä koneissa tyypillisesti siivissä. Tosiaan nämä akut on ilmajäädytteisiä ja tästä johtuu tämä surina, mikä tulee. Että Pipistrelistä on kehittyneempi versio Velis nimeltään ja siinä on nestejäädytteiset nämä
akut. Siellä on sitten jäähdytyskenno jossain täällä edessä. Joo, eli siinä on lämmönvaihdin on tuolla edessä. Oleellistahan näissä sähkövehkeissä on se, että lämpötila pitää niin kuin tietyllä turvallisella alueella. Nyt kun oli kovat helteet esimerkiksi Saksassa, siellä kerrottiin, että tuli ongelmia, kun ulkolämpötila nousi sinne lähemmäs 40, niin se ei ole enää hyvä. Se ei ole enää turvallista tämän toiminnan kannalta. Että se lämpötilan hallinta on yksi oleellisimpia asioita. Niin että ehkä se on opittu nyt tällä koneella, että ilmajäähdytys ei ole oikein. Vaikea sanoa. Mutta se hyvä puoli tässä ilmajäähdytteisessä on se, että ne saa helpommin vaihdettua nämä akut. Että jos on nesteputket tuolla noin, niin ei niitä ihan niin helposti sitten otetakaan pois tuolta. Pitäisiköhän meidän lopettaa tuo lataus. Tämä on ihan tämän valmistajakohtainen tämä latauslaite ja sanoo nyt, että charging on complete, eli lataus on valmis. Mutta siellä kulkee kuitenkin pieni virta, mutta siellä on 300 wattia tuo teho, niin se tasapainottaa noita kennostoja. Vaikka se lataus on valmis, niin tätä kennostoa tasapainotetaan. Noin. Nyt voidaan ottaa latausjohto irti. Katellaan sitten tonne sisään. Lanka, joka pitää kiinni. Karkuremmi. Joo, no niin. Nyt näkyy, että mitä täällä... Siis toi on nyt sit moottori tämä. Se on se. Se ei ole kovin iso kyllä. Eli tässä on kestomagneetti, synkroninen moottori tuolla sisällä, käämit ja sitten tässä on ulkokehällä näitä kestomagneetteja. Ja ulkokehä pyörii ja käämit pysyy paikallaan ja nythän tässä on hyvin tärkeää, että toi lämpötila saadaan pidettyä tässä moottorissa aisoissa. Eli siellä on nestejäädytys. Missä ne menee ne letkut? Tuolla menee letkut. Silloin kun lähdetään lentoon, niin tämä on 60 kilowattia, eli se vastaa niin kuin 10 kerrostalon sähkökiuasta se teho. Ja vaikka hyötysuhde on todella hyvä, niin sieltä katoaa, ei se ole 100% se hyötysuhde, eli tämä lähtee lämpiämään. Ja jos ei niitä ylimääräisiä lämpiä saada pois sieltä mötikästä, joka painaa noin 20 kiloa, niin silloin tämä pysähtyy. Muutama tämmöinen haaveri on käynyt silleen, että tuolla oli esimerkiksi Sveitsissä mennyt toi pumpun liitin ei ollut kunnolla kiinni ja moottori pysähtyi sitten. Minkälainen liitosuhde tässä on sitten? Tässä on 1:15, kun ei ole flaperonit ulkona ja sitten kun laittaa yhdet flaperonit ulos, eli tässä ei ole laippoja vaan flaperonit, eli flaperoni tarkoittaa sitä, että yhdistetty sekä siiveke että laippa, eli ne on yhtä ja samaa tämmöistä ohjainpintaa ja tekee tämän siivekeominaisuuden ja sitten laippaominaisuuden. Jos on yhdet flaperonit alhaalla, niin silloin tämä paranee tämä liitosuhde, että tulee 1:17. Eli liitää hyvin. Joskus on vähän ongelmaa niin saada tämä alas, että sopivasta suunnasta tulee tuuli ja on termiikkiä, mutta kyllä tämä keskimäärin hyvin saadaan alas. Aika yllättävää, että lentokoneessa voi olla ongelma saada se alas. No sen takia purjekoneessa on noin jarrut siivissä, että saadaan se paremmin. Ja itse asiassa tähänkin olisi saanut ne jarrut, mutta ei me otettu niitä. Tuossa on sitten varmaan inverterit. Joo, siinä on tämä moottoriohjain. Tuossa on plussa ja tuossa on miinus. Eli siinä on 400 volttia maksimissaan suurin piirtein se jännite ja sitten on 3 vaihetta, 120 asteen vaiheero. Ne menee sitten tuonne moottorin sisäosaan. Ja paljon sitten niin kuin matkalennossa kuluu tehoa? Lentoon lähdössä tosiaan menee 60 kilowattia. Se on hetken aikaa se 60 kilowattia noin minuutin päällä ja sitten sitä ruvetaan niin kuin tehoa pienentää ja matkalennossa 20 kilowattilla. Eli saman verran kuin auto? Vai niin, miten se, paljon se nopeus on silloin? Meillä oli kerran semmoinen kokeilu Malmilta tänne Nummelaan, sähkö Porsche. Kyllä se sähkö Porsche hiukan enemmän sitten vei sitä energiaa kuin sillä matkalla. Sillä matkalla tämä on niin kuin energiatehokkaampi sitten kuin auto. Hiukan ehkä joo. Samoissa kulutuksissa noin suurin piirtein mennään. Mutta jos vertaa polttomoottorikoneeseen, niin sitten ei varmaan mennä enää samoilla litroilla kuin auto. Polttomoottorikoneessa on se, että jos katsoo sitä hyötysuhdetta, saadaan siitä polttoaineesta, niin 3/4 menee tavallaan harakoille. Se hyötysuhde ero sitten
tekee sen, että kulutus on käytännössä samaa luokkaa. Eli tästä samasta koneesta on olemassa bensaversio. Se vie semmoinen 10 litraa tunnissa. Jos katsotaan, että tiputetaan 1/4 se polttoainemäärä, niin silloin se on 2,5 litraa. Joo. Niin se 2,5 litran energiamäärä vastaa sitten suurin piirtein samaa kuin mitä tämä kuluttaisi. Joo. Paljon tässä on sitten se matkanopeus? Matkanopeus on semmoista luokkaa käytännössä 150 kilometriä tunnissa. Että sitä kautta taas niin kuin per 100 kilometriä kulutus pienenee. Joo, ilman muuta. Ja sitten sitä kautta, että pääsee suoraan. Niin, sekin vielä. Mikähän sen kerroin olisi sitten. Joo. Jos nämä akkujen energiatiheys olisi 2-kertainen tähän verrattuna, niin silloin niin, että sähkölentäminen alkaisi olla jo arkipäivää. Tämä on liian vähän vielä käytännössä. Että 40 kilowattituntia, niin sitten olisi aika... Niin, silloin se olisi niin kuin ihan huippuhienoa ja kaikki vaan lentäisi sähköllä. No miksei sitten ole? Akkutekniikan kehittäminen ilmeisesti on niin vaikeaa, että mä oon vähän pettynyt siihen, että kuinka hidasta se on, että silloin kun me ostettiin tämä kone, niin 2007 neuvoteltiin, niin ei siitä vuodesta niin valitettavasti ole hirvittävästi tämä tiheys kasvanut, mutta toivottavasti nyt ne saa sen kiinteäolomuodon akun kehitettyä ja sehän niin kuin olisi semmoinen, joka ratkaisisi tämän ongelman. Ja sitähän nyt on yritetty pitkään ja hartaasti tehdä, mutta ei ole vielä oikein niin kuin näitä kiinteäolomuodon solid-state-akkuja näkynyt markkinoilla. Niin. Mutta siis, että jos olisi joku isomman luokan kone, kun eikö tässä luokkakin rajoita sitten painoa, niin vaikuttaako se sitten, että saisi sen isomman akun? Niin, no siinä tulee sitten, että tässä on laitettu niitä kennoja niin paljon kuin saa tähän. Se on itse asiassa luokasta kiinni, vaan ihan aerodynamiikasta kiinni. Okei. Niin, sitten jos olisi enemmän painoa, sitten tarvitsisi enemmän siipeä, sitten tulee taas vastusta enemmän, tarvitaan enemmän tehoa. Joo, kyllä. Sitten se kulutus kasvaa. Näin se menee. Sähkölentokoneissahan nyt paljon puhutaan näistä polttokennojen käytöstä, että ihan toimivia kokeiluja, mutta ne on vielä aika kokeellisia nämä polttokennoon perustuvat lentokoneet. Niin, ja mistä sitä vetyä nyt sitten tännekin otettaisiin? No, kyllä se on otettavissa, kun rakennetaan se infra. Mutta vetyyn verrattuna, niin kyllähän tämä akkutekniikka on paljon yksinkertaisempaa, että ne on logistisesti. Pannaanko pellit kiinni ja kone taivaalle? Laitetaan vaan. No onko tämä niinku avioniikka-homma tässä sit samanlainen kuin polttomoottorikoneissa, vai onko täällä jotain erilaista tässä hallintalaitteessa? Joo, no perusavioniikka on ihan samanlainen, laitetaanko avioniikka päälle. Niin. Joo. Eli ensin pääsuloike tosta noin ja sitten master noin ja odotetaan hetki. Siinä on trimmi. Laitetaan se nollille se lentoa varten. Eli tässä nyt on sitten ihan normaalit mittarit nämä. Siinä on kierroslukumittari, sitten siinä on keinohorisontti, jossa vähän muutakin tietoa, nopeusmittari, mikä on lentämisessä kaikista tärkein. Sitten on korkeusmittari ja varjometri. Sitten on GPS-säkin, että nähdään, että missä oikein ollaan. Eli tämä on oikeastaan ainut se erilainen, tämä moottorivalvontamittari on vähän erilainen. Eli polttomoottorissa mitataan lämpötiloita ja polttoaineen kulutusta. Että, tässä katsotaan varaustasoa sitten, että siellä näyttäisi olla 97 etuakussa ja 90% toisessa. Ja lämpötilat on tärkeitä, eli tässä on moottorin lämpötila, toi ohjaimen lämpötila ja sitten akun lämpötila, eli näiden pitää olla tietyissä rajoissa koko aika. Sitten täällä on vielä kakkosnäyttö, että mistä näkee noin jännitteet. Eli siellä näkyy, tällä hetkellä on 400 volttia tasan etuakussa ja 399,4 volttia taka-akussa. Mutta hyvin samanlaiset perusmittarit on. Että. No tässä ei ole varmaan tavaratilaa, ettei tarvitse miettiä sitä, että mahtuuko matkalaukku mukaan, vai onko? On siellä vähän tilaa, mutta tuolla takana käytännössä sitä ei juuri käytetä. Niin. Jos yksin lentää, niin tuohon pelkäjän penkille voi laittaa. Kyllä. Päästäänkö me nyt lentämään tällä? Ilman muuta. Niin, paljon sä muuten sitten painat? Mä painan vähän yli 100 kiloa. Joo, ja mä painan paljon enemmän, että meidän aikaa kahdestaan lennetään. Paljon tässä on sitten raja? Se on ihan määritelty, se on 180 kiloa, eli itse asiassa 2 semmoista 90 kilosta. Niin. Okei, ja paljon meidän pilotti painaa sitten? Kevyin pilotti, mitä nyt on tarjolla? Kevyin pilotti, onko se nyt 80-90 välillä, että kiloa? Eli menee vähän yli nyt sitten. Joo. Eli pitää laittaa vissiin sun kaveri, toi hoikkakaveri, urheilija nyt täytyy vissiin laittaa stuntmies tähän hommaan. Joo. Tää oli pieni takaisku tietysti, mutta ehkä tällä on joku syy. Turvallisuus ennen kaikkea. Joo.
Pistetään stuntmies sitten stuntti kyytiin sinne. ja kamerat stuntmiehelle, niin saadaan sitten jotain kuitenkin talteen. On nyt turvallinen olo siellä. Olo on turvallinen kyllä, mutta ei tässä näin pitänyt käydä. Mut hyvin mahtuu ilmeisesti. Hyvin mahtuu, sekin on sit mahtunut kyllä. Että aina tässä on tää päätila. niin, se on totta, mutta jalat mahtuu hyvin. Mahtava kokemus, kiitos. Ei mitään, talon tarjolla. Niinpä, ja kahden kautta pääsee. No niin Marko, nyt sä oot käynyt kyydissä, niin miltä se nyt tuntuu? No siis täytyy sanoa, että se oli kyllä semmoinen kerran elämässä kokemus. Vauhtihan ei kovin kummonen ole, mutta se, niin kuin, se vaivattomuus ja se, että miten se lähtee lentoon. Ja pilotti sanoi, että tämä on siis yksi liukuvimmista koneista näistä pienkoneista, mitä on. Että se hyötysuhde on hyvä. Että siinä on se muotoilu onnistunut niin hyvin, että se menee todella pienellä. Ja just puhuttiin siitä, että mistään muusta ei jääkin niistä akuista. Eli siis pitäisi saada enemmän kapasiteettia samaan tilavuuteen, että pääsisi vähän pidemmälle. Niin. Se on ainoa, mikä siinä on. Niin kyllä mä oon vähän sitä mieltä, että niin. Hyötykantavuutta pitäisi saada vähän niin, isommin. Kato, ei sinne mahdu kuin niinku asiakirjasalkku tai kannettava tietokone. Niin ja tuollaisia kukkakeppejä. Älä nyt moiti kuule. Eli mä juoksen kotiin täällä. Kato, mä voin kerrankin sanoa, että kyllä on stuntimiehen asema hyvä, että pääsee koneeseen, kun ei varsinainen tähti pääse lentämään painon takia. Painorajoituskoneessa 80 kiloa. Niin, että nyt pikku vinkki. Joo, pikku vinkki. Niin, pikku vinkki, että mitä kannattaa tehdä. Hyötyliikuntaa suosittelen lämpimästi, niin pääset seuraavan kerran. Ja mä just hänelle sanon, että kun tästä nyt on tullut kuitenkin uusi konetyyppi ja versio ja sit siinä on varmaan niin kuin volyymit kasvaa ja hinnat laskee, niin tehdään sitten tämmöinen joukkorahoituskeräys tai vastaavat hankitaan. Tämä on selvästi tulevaisuutta. Voi olla, että mä en tule sitä näkemään, mutta kyllä se tulee. Sanotaan, että jos sä mietit, että Nissan Leaf tuli, oliko se 95, niin tämä on suunnilleen samaa generaatiota. Kauanko siitä meni? 10 vuotta. Niin, että alkoi tulla. Mutta alat sä nyt sitten suorittaa lentolupakirjaa? No kyllä siihen mahdollista on, mutta tietysti pitää hallitukselta henkivakuutus ei kata tällaisia riskejä. Että tietysti se on näin, että yksi elämä vaan, että kyllä se kaikki pitää hyödyntää. Mutta tämä on semmoinen, mitä ei ole kokenut millään muulla laitteella. Ei edes Tesla vastaa tätä, vaikka se on niin kuin makea. Tasaväkinen Mercedesen kanssa. Joo. No niin, tämähän on hyvä lopettaa. Kiitos tästä kokemuksesta. Mikäs on nyt sitten tulevaisuus yhdistyksellä? Sanotaan näin, että tähän saakka keskittynyt aika intensiivisesti nykyhetkeen. Tässä on ollut kuitenkin vähän mutkiakin matkassa. Ehdottomasti keskitytään toiminnan kehittämiseen ja ikään kuin varmasti valmistaudutaan sitten siihen seuraavan sukupolven sähkölentokoneen hankintaan. Eli onko tulossa jotain joukkorahoitusta, että jos joku haluaa tulla mukaan, niin... Varmasti mukaan saa tulla. Katsotaan sitten sitä rahoitusta siinä vaiheessa, mutta ehdottomasti toiminta jatkuu. Joo. Kaikki merkit
viittaa siihen, että kuitenkin niin kuin edellytykset toiminnan kehittämiselle ja laajentamiselle on olemassa. Selvä. Joo, eli tämä on kehittyvä ilmailumuoto. Ja tuosta sähkölentokone.fi osoitteesta teet löytää. Kyllä. Kiitos tästä. Kiitos. Tämä oli jollekin hieno kokemus. Mutta tämä oli tällainen video tällä kertaa. Valitettavasti mä en nyt päässyt kyytiin, mutta ehkä sitten ensi kerralla mä oon pyöräillyt riittävästi ja pääsen kyytiin. Käy kommentoimassa, miltä näytti sähkölentokonehommat ja käy tykkäämässä videosta ja palataan seuraavalla sähköautovideolla. Niin se painoraja. Pöi pöi!